Puolustusvoimien kokoonpano sekä valmius riippuivat ratkaisevasti hevosista ja ajoneuvoista. Tämä järjestettiin Suomessa pakkoottojen kautta. 1922 annettiin laki hevosten ja ajoneuvojen ottamisesta sotaväen tarpeeseen sodan aikana. Hevosottoa koskevia kuulutusjulisteita painettiin jo vuonna 1934. Maa jaettiin ottoalueisiin, joille määrättiin ottolautakunnat. Kaikki valtakunnan hevoset ja ajoneuvot katsastettiin, hevoset hevosottomiehen toimesta. Sotakelpoinen hevonen oli terve, käyttökelpoinen, yli 5, mutta alle 18-vuotias, tamma tai ruuna. Kantakirjattuja hevosia, kantavia tammoja tai tammoja, joilla oli alle 5 kuukauden ikäinen varsa, ei ottopaikalle otettu. Maatalouden välttämättömiksi tarpeiksi oli määrätty 1 hevonen jokaista 10 hehtaaria viljeltyä peltoalaa kohti. Jos talossa oli monta hevosta, yritettiin se paras säästää sodalta ja pitää se tilan töissä. Loka-marraskuussa vuonna 1939 kotijoukkojen esikunnan eläinlääkintätoimisto suoritti hevosten luetteloinnin. Maassamme oli kaikkiaan 386 000 hevosta, joista yli 5-vuotiaita hevosia oli 317 600. Ja kun näistä poistettiin sotakelvottomat sekä kantakirjahevoset, jäi sotakelpoisia hevosia 173 300. Armeijalla oli omia hevosia vain 4 700. Armeijalle varattuja hevosia tarkastettiin säännöllisesti jo ennen sotaa. Hevosten tuli olla hyvässä kengässä, niille oli listattu mukaan laitettavat varusteet sekä rehut. Moni maalaishevonen lähti ensimmäiselle sotamatkalleen äkisti. Ikäsuosituksia ei aina noudatettu ja kuntien hevoskortit eivät aina olleet ajan tasalla. Sotaan saattoi päätyä yli 20-vuotiaitakin hevosia. Hevonen oli tärkeä elannonhankkija, mutta ennen kaikkea perheenjäsen. Omistajat eivät aina kyenneet luovuttamaan hevosiaan tuntemattomille ja tuntemattomaan. Joku saattoi jopa päätyä vahingoittamaan omaa hevostaan, ettei se kelpaisi sotaan. Ottopaikoilla raavaat miehetkin itkivät. Ottopaikoilta hevoset lähtivät kohti rintamaa junilla. Maalaishevosille tämä oli täysin uutta ja ne olivat pelokkaita ja levottomia täpötäysissä pimeissä junavaunuissa. Muutaman päivän kuluttua ne kuitenkin rauhoittuivat. Sotien päätyttyä 1945 yli 25% maan koko täysi-ikäisestä hevoskannasta oli otettu sotaan. Tämä vastaa määrällisesti koko Suomen hevoskantaa vuonna 2023. Kaikista sotineista 121 000 hevosesta puolet joko katosi, haavoittui tai kuoli.